Hyvät Finnairin osakkeenomistajat, hyvät Finnair-kollegat, tervetuloa vuoden 2019 yhtiökokoukseen. Vuonna 2018 tuhannet uudet ihmiset päättivät investoida Finnairiin, mikä minusta hieno asia. Se kertoo, että yhtiömme ja sen tulevaisuus ovat tärkeitä sekä taloudellisesti, mutta myöskin kansallisesti koko Suomelle. Toivon kovasti, että ainakin jotkut näistä 8 000 uudesta osakkeenomistajasta ovat tänään täällä sekä kuulemassa, miten Finnair on kuluneen vuoden aikana mennyt, mutta myös kertomassa, mitä he omistajina meiltä yhtiön hallituksessa ja johdossa odottavat. Viime vuosi oli vähintäänkin mielenkiintoinen myös yhtiön hallitukselle. Alkuvuonna jatkuneen voimakkaan kasvun jälkeen markkina- ja kilpailuympäristö muuttuivat. Me pääsimme sitten loppuvuodesta testaamaan kilpailukykyämme merkittävästi haastavammassa ympäristössä. Alkuvuonna oli mukava myötätuuli vielä. Sitten loppupuolella USA:n ja Kiinan välinen kauppakiista, lisääntynyt Brexit-epävarmuus, mutta myöskin monen kilpailijan voimakkaat investoinnit kapasiteettiin muuttivat tilannetta erityisesti Euroopassa. Myös meidän kapasiteettimme kasvoi toisen vuosipuoliskon aikana voimakkaasti. Ja kun hintakilpailu kiristyi, emme pystyneet jatkamaan sitä kannattavuuden kasvattamista enää loppuvuonna. Aasian liiketoiminta, tämä Finnairin strategian kivijalka, toki jatkoi kannattavaa kasvuaan myös toisella vuosipuoliskolla. Samaan aikaan sitten, kun aiempi toimitusjohtajamme Pekka Vauramo ilmoitti toukokuussa, että hän haluaa siirtyä toiselle alalle, meillä oli edessä sekä uuden toimitusjohtajan haku että luonnollisesti liiketoiminnan varmistaminen johtoryhmäjärjestelyjen kanssa. Mä voin tyytyväisen raportoida, että Finnairin joukkue hoiti vuoden 2018 loppuun jatkaen kasvua, vaikkakin siis haastavammassa ympäristössä. Ja tästä mä haluan kiittää kaikkia finnairilaisia, sekä niitä ihmisiä, jotka ovat täällä, mutta toki niitä tuhansia ja tuhansia, jotka juuri nyt ovat palvelemassa asiakkaitamme omissa rooleissaan. Tästä on hyvä jatkaa kannattavan kasvun polulla uuden toimitusjohtajamme Topi Mannerin johdolla. Topin tapaatte ihan hetken kuluttua, kun hän antaa toimitusjohtajan katsauksen. Topi sitten kertoo sekä itsestään, mutta myöskin ensivaikutelmistaan uutena toimitusjohtajana. Hallituksen ja yhtiön johdon yhteisiä tärkeitä asioita viime vuonna olivat ja ovat edelleen kannattavan kasvun hallittu jatkaminen, tuottavuuden parantaminen, strategiavaihtoehtojen pohdinta sekä meidän omien ihmisten ja heidän kautta meidän asiakkaiden hyvinvointi ja luottamus Finnairiin. Minä uskon myös, että tärkeää erityisesti tästä eteenpäin ja enemmän kuin koskaan aikaisemmin on meidän kaikkien vastuu meidän yhteisestä maapallosta. Siis ei meidän kaikkien finnairilaisten pelkästään, vaan meidän kaikkien täällä yhtiökokouksessa ja kaikkien 13 miljoonan asiakkaamme vastuu. Meidän sukupolvemme, jos puhun itsestäni, me saimme vanhemmiltamme ja isovanhemmiltamme paremman maailman. Maailman, joka oli turvallisempi, terveempi ja meille enemmän ja parempia vaihtoehtoja tarjoava. Nyt näen, että tämä positiivisen perintöketjun jatkuminen on vaarassa katketa. Meidän kaikkien yhteinen koti on vaarassa, eikä kukaan enää voi vedota siihen, että no mutta meidän ala on vaan niin ja niin monta prosenttia niistä päästöistä, tai me olemme tehneet jo niin paljon. Samalla tavoin henkilökohtaisesti, kun lennän, esimerkiksi eilen illalla, minä en voi sanoa, että no se on vaan yksi lento. Se oli yksi lento 4,6 miljardista lennosta, jota tänä vuonna lennetään. Finnair on ollut tällä asialla jo pitkään. Ympäristöasioihin yhtiö on panostanut yli 30 vuotta.
ja vuosittaiset vastuuparantamistavoitteet, vastuullisuuden parantamistavoitteet ja niiden raportointi ovat olleet ja ovat meille tärkeitä. Topi käsittelee sitten vastuullisen raportin sekä ympäristöasioiden että muiden yritysvastuuosien kohdalta. Ja sitten paljon on jo tehty. Suihkukone ajan alusta, josta on aika pitkä aika jo, päästöt ovat pienentyneet 80% per matkustajaistuin. Finnairin uudet laajarunko A350-koneet kuluttavat neljänneksen vähemmän, 25% vähemmän kuin edellisen sukupolven koneet. Alana lentoyhtiöt ensimmäisenä toimialana ovat sopineet globaalit päästövähennystavoitteet. Ala on sopinut, että ensi vuodesta 2020 alkaen kasvu pitää tulla hiilineutraalisti, vaikka lentoliikenne edelleen tulee kasvamaan. No, kun paljon on tehty, niin pitäisikö jonkun muun tehdä sitten jotain? Minusta se on päinvastoin. Meidän pitää tehdä enemmän, näyttää hyvää esimerkkiä Finnairina, Suomessa, suomalaisina, koska silloin on paljon enemmän vaikutusta kuin meille itsellämme on. Mä itse pidän siitä mahdollisuudesta, jonka Finnair tarjoaa, että minä voin kuluttajana ostaa kompensaation jo nyt aiheuttamani hiilijalanjälkeen. Sen lisäksi tietääkseni Finnair on ainut lentoyhtiö maailmassa, joka tarjoaa mahdollisuuden myös ostaa biopolttoainetta oman lentonsa vaativan määrän. Ja ennen kuin kysytte, kyllä mä myöskin teen niin kuin lennän Finnairin lennoilla. Ja toivon, että mahdollisuuksenne ja kiinnostuksenne mukaan monet teistä näyttävät sitä hyvää esimerkkiä. Tästä asiasta meidän pitää puhua. Ja yhdessä me voidaan miettiä, mitkä ne parhaat ratkaisut myöskin maapallon kannalta on. Suorimmat reitit, kevyemmät matkatavarat ja nämä kompensaatiomahdollisuudet. Myös teknologia kehittyy. Finnairin oli vieraana Airbusin edustaja hiljattain, se oli nyt ehkä lehdissäkin. Hän oli vakuuttunut siitä, että jo 2030-luvulla, johon nyt ei niin hirveän pitkä aika ole, on mahdollista nähdä ensimmäisiä nollapäästöisiä lentokoneita. Mutta ei odoteta sitä, vaan tehdään nyt heti niin paljon kuin pystytään. Mitäs nyt sitten? Onko jonkun muun vuoro? Minusta päinvastoin. Me voimme tehdä enemmän, voimme tehdä enemmän nyt, näyttää esimerkkiä ja saada aikaan enemmän yhdessä. Hyvät osakkeenomistajat, hallitus ehdottaa, että viime vuodelta, siis vuodelta 2018, maksaisimme osakkeenomistajille osinkoa 0,274 euroa osakkeelta. Vuosi sitten se oli 0,30. Ehdotus on yksinkertaisesti osinkojakopolitiikkaamme mukainen. Päätämme tänään myös hallituksen jäsenistä ja valtio-omistajan edustaja, nimitystoimikunnan puheenjohtaja, esittelee ehdotuksen myöhemmin asianmukaisessa kohdassa. Haluaisin itse tässä todeta, että uskon, että viimeisen 3 vuoden aikana ja myös tänä vuonna minä uskon, että olemme onnistuneet löytämään ja motivoimaan Finnairin hallituksen ihmisiä, joiden avulla meille on syntynyt ja syntyy aidosti monimuotoinen hallitus. Vahvaa kokemusta lentoyhtiöstä, matkailualalta, digitaalisesta ja mobiilista muutoksesta, menestyvistä kuluttajabrändeistä, eri kansallisuuksia, eri kulttuureita ja eri sukupolviakin. Ennen kaikkea utelias joukkue, joka keskustelee. Välillä aika kiihkeästikin, mutta myös kuuntelee ja oppii. Ja minusta se on tärkeää, sillä tulevaisuuden rakentaa oppiva organisaatio, ei peruutuspeiliin katsova. Hyvä kokousväki, me Finnairissa jatkamme matkaamme. Matkaa vastuulliseen ja omistajille, asiakkaille ja myös yhteiskunnalle arvoa lisäävään tulevaisuuteen. Lämmin henkilökohtainen kiitos teille kaikille siitä, että olette matkallamme mukana.